pituus. No niin. Ja nyt sitten Saladino kolmanteen hyppyssä. Hän todellakin jätti kakkosen välistä. Ja nyt sitten kolmanteen. Ja... Mitä sanot, jos tulisi maailmanennätys? Ei sekään ole mikään mahdottomuus. Niin. Kyllä sitten saa olla vielä pikkasen lisää myötäistä ja kaikki kohdallaan. Mutta oli se niin komea hyppy, 873. Oli jo niin vaivattomasti, vielä haluan kerrata sen. No, nyt katsotaan. Vieläkö paukkuja löytyy? On se hirveä! Herranjestas! Voi, nyt! Hei, nyt se on muuten maailmanennätys. Siinä oli keltainen viiva. Älä nyt hervoile, mutta katsotaan ensin, että onko valkoinen lippu. Siitä lähdetään liikkeelle. Nyt varpaat sinne lankulle ja vahan taakse. Ai, kyllä yli. Okei, selvä. Lähti kyllä pitkälle. Siitä se lähti, mutta kyllä tämä on maailmanennätys pituus. Siis katsoppa. Yli 9 metrin loikka, joo, mutta joo. Se ei paljon auta, kun on yli astuttu, mutta on ihan hirveässä kunnossa. On kerta kaikkiaan. Hyvät kisat! Hei.